Joo. Minä olen täällä kahvitaavolla ja kalahommista ja nytpä tullaan kuule uudella kameralla vlogia. Elikkä tässä on nyt uusi kamera ja tässä on sitten vielä kameran päällä on näyttö. Elikkä minä näen nyt oman kuvaa, kun minä kuvaan. Elikkä nuissahan en oo nuissa. Helveti aktion kamerassa, niin minä en oo tää ammo nähnyt, minä vierastan sille, jos minä en näe. Nyt kun minä näen näin itse, niin minun on helpompi kuvata. Oma naama. Niin elikkä nyt päivitty, nyt pitäisi olla äänet kunnossa tässä kamerassa. Tällä minä kuvaan nyt kaikki vlogit. Tämä on kalasakki tullut, nyt tämä tullut tähän keolaan sitten. Minä pidän tätä keolassa ja minä pikkusen muutenkin kalastusvideota, että nyt on niin, että sitten minä teen sellaista pientä viilasta sitten niihin jaksoihin. Ja nyt ei pitäisi ennen olla ääntä kanssa ongelmia, kuule perkele. Nyt on laitettu äänet. Mä voin jentellä venneellä käyvä. Ja minä nyt laitan tuohon se. Nui! Niin sieltä pitäis. Joo, ja tuo näyttää ihan hyvin. Minä näen nyt tieltä, niin periaatteessa minä saan tämän sillä, niin että minä saasin, jos minä tänne laittaisin kameran, niin telineeseen, niin minä saisin sen näkymään tuohon luottamen näyttöön. Ja ei mitään, tässä on sitten kaikki. Katsotaanpas. Pienet lisäjutut. Minä nyt käännän. Noin. Elikkä tässähän on sitten 1080-60 on nyt millä kuvailla. Aika kaavas näkyy kyllä. Ja ainakin ulkomailla ovat tätä kamerata, niin minä en sano, saattaa voida arvailla mikä tämä on, mutta ulkomailla on tämä ainakin ollut suosittu vlogikamera. Ja se johtuu just siitä, kun tuossa on tuo käännettävä näyttö. Elikkä minä näen tästä omaan nuomaan. Että tämä ei ole videokamera, tämä on pokkari. Pokkari, että mä maksan sinä semmosen 320, no tuliko sitä 340 nyt muistikortin kanssa, jotta sitä luokkaa. Mutta lähinnä nyt minä hajin, että minun ei tarvi sijaittaa noihin aktion kameroihin kanssa, että mulla on se leikkee aktion kamera aina piässä, koska se on siinä vaiheessa se vaihtuu sitten Sony. Sonyissa on hyvä iän, kun minä saan siihen linssin jostain Intokiinosta. Mistä suankka. Ja tämä on sitten kalavideossa kakkoskamera. Kamera kanssa, joka kuvaa. Esimerkiksi kaikki minun, minä aion tällä nauhoittu, kaikki minun puheet ja tämmöset. Semmoset osiot, missä minä puhun ja näen. Että sitä kuulokin jotta. Ai vittu saatana. Ai vittu saatana. Mutta näin! Näin se ihmiset homma toimii. Laitetaan kameroita kuntoon, ostetaan kameroita vittu joka päivä vaikka. Ostetaan joka päivä. Minä ostan joka päivä kamera. Mutta ei tässä tämän kummoisempi, tämä on ensimmäinen nyt. Ensimmäinen testi ja minä on nyt, tulin kotona käymään kahville ja minä lähden kalaan takaisin. Ja näin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.